Oi, suuri, avaruuden täyttävä jumaluusvoima, joka säilyt ikuisesti, maailmankausien vaihdellessa. Sinä, joka olet kaiken katoavan yläpuolella, suuruudessasi ja voimassasi käsittämätön, kaikki käsittävä ja kaikkea ylläpitävä voima. Yksin sinua tahdon kunnioittaa. Vaikka ihmisjärki pystyisi mittamaan suurten merien syvyydet, laskemaan maan kaikki hiekkajyväset tai erottamaan auringonsäteet toisistaan, se ei kuitenkaan käsittäisi sinun suuruuttasi eikä ymmärtäisi sinun tuomioitasi. Ihmisajatus ei yllä niihin korkeuksiin, joissa sinä hallitset. Joo. Siksi toivonkin, että sinä suuressa voimassasi tuhoat kaikki maapallon diktaattorit. Hävität heidät maailman kaikkeuteen jonnekin ulkoavaruuden tuolle puolelle. Joo. Anna rauhan palata maapallolle. Joo. Estä uusien diktaattorien sikiäminen tänne maailmaan, kylvämään tuhoa. Anna ihmiskunnalle vähän järkeä, meille tavallisille pulliaisille, että ne olisi niin itsekeskeisiä ja oman edun haalioita. Joo. Kyllä. Ja sitten kiitoksia, kun annot järkeä minulle. Hyvänen aika. Että osasin Intelin nuo jutut laittaa kuosiin. Joo. Kiitoksia oikein paljon. Ja siinä mielessä on valtakunnassa kaikki hyvin, joo. Joo. Ja anna tosiaan noille diktaattorille semmoinen lähtöpassi tuonne helvetin kuumuuteen, että siellä ne kärvistelis vähän aikaa, eikä niin vähänkään kuin ikuisesti. Ja toin perään, niin älä anna sikiämään tänne lisää niitä. Täällä on ihan tavallisia hulluja riittävästi. Joo. Kyllä. Nyt minä kohta rupean syömään maksalaatikoa. Pyykin pesiin ja ne on kuivamassa jo. Joo, ei muuta kuin matka jatkuu. Vai mitä? Joo.